Pyöriikö nurkissasi käyttökelpoisia tavaroita, joita et itse enää tarvitse? Muuta ne kätevästi rahaksi Kirpputori Vintillä. Näin se käy. Varaa myyntipöytä soittamalla numeroon 0400 330 035 tai käy paikan päällä. Pöytävuokra maksetaan etukäteen. Maksua vastaan saat itsellesi asiakasnumeron. Myytävien tuotteiden tulee olla puhtaita ja hajuttomia. Tuotteet hinnoitellaan Kirpputori Vintin omilla viivakoodihintalapuilla, jotka tehdään kätevästi verkossa. Voit tulostaa hintalaput kotonasi tai lähettää tulostettavaksi Kirpputorille. Voit tuoda myytävät tuotteet jo edellisenä päivänä, tuntia ennen myymälän sulkemista. Aseta tuotteet siististi myyntipaikoilleen. Lisäpalveluna pidämme myyntipaikkasi siistinä puolestasi. Saatavana on myös varashälyttimiä tärkeimmille tavaroillesi. Kun tavarat ovat järjestyksessä, on Kirpputorilla kulkeminen turvallista ja kauppakin käy paremmin. Saat raportin myydyistä tuotteista päivittäin sähköpostiisi. Myyntipaikan tyhjennys suoritetaan viimeisenä myyntipäivänä ennen liikkeen sulkemista. Voit tilata myös kätevän tyhjennyspalvelun. Tilityksessä saat myydyistä tuotteista saadut rahat suoraan tilillesi tai käteisenä. Kirpputori Vintin kahviossa voit nauttia Maijan kotileipomon tuoreista herkuista. Tervetuloa tekemään sujuvaa ja tehokasta Kirpputori-kauppaa Kirpputori Vintille. Varaa myyntipaikkasi jo tänään.